Ulala, huomenta. Ulala, huomenta. Täällä sitä settivedossa. 5:30 yhdet takiloissa perussettiä siis. Nyt on semmonen kokeilu menossa, että tuolla puolella on satulalevyä ja semmoset 30 vaparit. Ja täällä puolella on suoraa lappua ja semmoset 50-55 metriä vaparit. Kokeillaan vähän kumpi toimii, toimiko kumpikaan, muutoksia sitä mukaan. Oi, siellä oli hyvää muutoksia. Takilattu sitten 7:05. Ja niillä männä ja lauantai-päivä. Pitäis olla iltapäivästä semmonen 23 lämpöä. Vielä saa olla takki päällä täällä tuleksi. Ja kun 4 metriä tulta on välillä puuskissa, on varmaan ehkä vähän enemmänkin. Mut muuten ihan lämpösä on tuuli ja hyvä on keli. Aurinko pitäis paistaa täältä taivaan, että on päivä. Ja aika paljon hileettää tuolla meillä on uimassa ja on hyviä muikkuparvia. Voi vitsi, nyt on hyviä parvia. Yksi vene tuossa tuli, mukava kaveri tuossa rampilla oli Varkaudesta asti tullut. Ja kireitä kaikille. Eilen tosiaan käytiin Emmankaan iltaveto tuossa Haapaveellä ja muuta kuin hauki. Hauki pelkästä takilasta. Että. Ei muita tapahtumia. Ihan todella huippuilta oli, aurinkopaisto ja aivan peilityyni. V-lämmöt oli semmoista 10-11 pinnasta ja kaveri oli ollut aamulla vetämässä, niin se oli semmonen kutonen. Kyllä se lämpäi päivän aikana ihan jonkun verran tuo pintavesku. Etenkin kun tyyni ja aurinko lämmittää. Kyllä se on vaan. Ja. Eiköhän tuo tännäkin tuosta, no nyt on 9 astetta. 9 astetta V-lämpöjä. Pitää käydä kohta varmaan rasvaa hölöväämään naamaan, vaikka ei tunnukaan kun tuulee, mutta kyllä se polttaa tuo aarikko. Eilen saa olla ihan ilman paitaa oikeastaan. 5 maita vasta lähetti, niin ihan kyllä hyvin tarkin. Ei mitään. Aamukahvi tässä menossa, kello on jotain vartin vaille 9 ehkä ja semmonen normi 6 tunnin setti tässä varmaan. Suomen peliä lähti sitten kahtomaan, kyllä on Itävaltaa vastaan aikamoista turroamista, niin sehän se vasta on tänään sitten, kun Kanadaa vastaan lähdetään kahtomaan. Pessimisti ei pety, sanotaanko näin. Mutta totta kai sitä Suomen puolella ollaan ja kannustetaan. Joo, piti ihan iglu ottaa mukaan, sen verran lämmin ja niin sapuskettua. Niin. Ja ei mitään, kulkee mennähän ihan videon pariin. Ja kireitä siimoja kaikille. Ja toivotaan tähän päivään edes jonkinlaista tapahtumaa. Ja vaan ihmeessä kanava tilaukseen ja lähdetään kahtomaan, mitä se päivä taas kerran topi tullessa. Tosiaan maanantaina kävin Pihlajavedellä ja nyt on vähän erilaiset olosuhteet. Tää on varmaan 15 astetta ainakin lämpimämpi. Silloin oli aika kylmä, sai pipopiässä olla ja synkkää oli ja tuulta. Mutta kahella. Tuommoisia herkuttimia tuli vielä JR-vaapulta, vähän erilaisia. On tuommoinen foliokylyki vai miksikäs sanotaan. Niin en tiedä, että on vaapumiehet tiedätte, mutta on hienoja värejä. Kaksi niistä on tuommoja kyllä pankoa tuossa järvelläkin. On hienoja. Tosiaan muutama on siellä jo vedossa ja pitää vähän vaihdella näitä värejä kahdella, mutta hienoja pelejä ja hienoja kelejä ja meillä on kalaa kiinni. Jaha.
sieltä lähti toiseksi uloin, eli meillä on nyt siellä se puoli. Meillä on nyt se puoli. Tää ei kyllä, tää ei tee mitään tää kala. En kyllä tiedä mikä tää on. Ihan, tää on ihan varma hauki. Tää ei tee yhtään mitään. Ei yhtään mitään. Onks tää skalaa? Toisiksi uloimasta ja tää on nyt se puoli, mihin laitettiin lyhkäsemmät vapaarit ja satulalevyyt. On se kala. Noni. On se kala. Mutta tää jos on lohikala, niin kyllä täytyy sanoa, käyttäytyy erittäin mielenkiintoisesti. Ihan hirmuinen paine on niinku tuossa. Ei oo pinnassa käynyt vielä kertaakaan. Vois se olla minun puolesta joku taimenten kuningas vaikka. Nyt tais mulla lähteä pinnassa. Otetaan kahvi. Mihinkäs meillä kiinni? Mihinkäs meillä hauenkaan kiinni? Ei mihinkään. Ei vitsi, taitaa mennä. Mä näen kohta muuten sekaasi. On varmasti ja on muuten syönyt ja on muuten... Ei näy koko vaattu. Voi hyvä ihme. Ei, se on pakko tuottaa haavi. Ei tästä tuu muuten mitään. Ei tästä ei tuu yhtään mitään muuta. Oi hyvä ihme. Muuta kun päästetään kaveri siitä haavista takaisin. Oi kauheat. Siitä kelepas hotti. Koukun joutuu vaihtamaan, eipä mikä ihme. Oi oi oi, siinä on muuten. Siinä on muuten jeläki. Ai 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 ai. Voi voi voi. Kyllä mä tän uimaan laitan, pakko laittaa. Joo, nyt on sitten hauet näköjään liikkeellä. Varmaan 5 kiloa hauki. Hauen möllikkö. Aikoo paitsi hottaan toiseksi uloon. Kyllä ei pitkään tarvinnut väsyytellä, että huomas mikä on nyt homman nimi. Voi pirulainen, koukut paskana ja kylykeen tuli hirmunen semmonen puraasu, semmonen palanen. Hyvä, ettei lähtenyt kyleistä palaa irti kokonaan. No ei siinä. Uudet koukut ja takaisin uimaan. Piti haavi ottaa kalaa, ja ei sitä suonut. Se on taas, eilen ollut se hauki, niin se on ollut niin kituusissa. Ja nyt on taas ollut imannut kyllä niin syvälle, että ei hyvää. Ja ollut muuten syönyt ja ollut aika pulskassa kunnossa jo muutenkin. Että. Ihan hyvin on ollut sapuskaa ääni. Kahteen päivään siis tällä hetkellä saldo. 2 haukitapahtumaa. No niin. Joo. Eka kala oli kiinni, irti pääsi. Ei ollut varmaan hirmu iso. Tuommosessa, näytähän nyt. Tuommosessa uudessa GR:ssä. Joo, ei muuta kuin laitetaan takaisin. Todennäköisesti ensimmäinen lohi tapaa. Mut joo, ei mitään, jatka. Vai niin, se on kello tasan 12 puolen päivän. Ei tapahtumia, vähän aikaa oli joku kala tulla kiinni. Ja aamulla on hauki. Nyt ei muut. Ei oo tapahtunut mitään. Just vaihtelin vähän tapiloihin lehkeen. Ja. Ei täällä mikään hirmu kuuma oo, kun tuuleksi ja vessa on niin kylmä, niin kyllä saa olla paitaa vielä. Hyy. No, nyt mennään tuonne
tutuille paikoille, kävin tulla vähän kauempana kiertämässä lossien luona ja pyöritään iltapäivä tuossa tutulla alueella, pienemmällä alueella. Kahdellaan tuottaisiko se tulosta. Heikoltahan tuo näyttää. Se on aina ollut tälleen keväällä. Tää pihlajavessa on ollut huono. Se on aina, en tiedä mistä se johtuu. Syksyllä taas paljon parempi. En tiedä. Mutta kahdellaan. Ei millään. Millään ei. Ei millään. Siis millään ei. Ei tule kalaa. Semmonen karahka oli äsken, että tuo plaanari niin lenti hevohitoille ja lähti irti koko siimasta ja voihan pidee. Ei anna. Vesi 8 astetta tiellä ja ei tapahtumia. On todella hiljasta tänä päivänä. Pari tunti vetoa ja sitten on lähettävä kyllä valmistautumaan henkisesti Suomen peliin. Aika paljon veneilijöitä on kyllä. Veneilijät on herännyt, ihmiset on herännyt muutenkin kuin kesällä. Niin kuin pitääkin, on se mukava olla vesillä. Nyt vähän tyyn tuo mukavampi vettä. Mutta on kyllä. Kesä tuli ja ihmiset heräsi. Kala meni suu kiinni. Se oli kylmä aikaan, tuli edes jotain tapahtumia. Nyt se hiljeni kyllä, kun keli lämpeni. En tiedä, johtuko tästä auringosta sitten. Yleensä on kyllä ihellä keväällä, niin auringolla on ollut kyllä hyviä kalapäiviä. Lohenkaan. Mut se on, kun se sattuu päivä, kun se ei syö, niin se ei syö. Ei sille minkä maha. Aiku tyyntyi keliin mukavasti. Tulin tähän reilu 60 metriä vettä alla. Tulin vetämään tähän nyt vähäksi aikaa. Kohta pitää lähteä. Joo, ei tosiaan tapahtumia mitään. Tuskinpa tässä enää tulloa. Kello on... Mitähän tuo on? 2:30-3 väliin. Kohta pitää ruveta lähtemään. Kaunis on keli. Todella hienoa. Ei mahan minkään. Kyllä täällä passi. On jostain syystä on kaadun passi. En tiedä. Ei mahan minkään. Ei väkisin. Kyllä on. Suomen luonto on kaunis. On erittäin. Kyllä kenellä vene antaa mahdollisuus on lähteä, niin lähtekin. Ihan vaan ajelemaan ja kahtelemaan. Vitsi. Jikiukkoja on tuolla. Siellä männä. Wings. En ajatellut, että näin haastavaa olisi ollut, mutta... Mutta on niin on, ei sille mahan minkään. Se on kalastus on tämmöstä touhua ja aina se jossain yllättää. Liian helppohan tää olisi, jos täältä aina jotakin saisi. Et.
Se on semmoista, sitä on kaikilla. Se on vaan kalastusta. On tää hieno laji. On täällä mukava istuskella ja nautiskella ja kahdella luontoa ja kuunnella. Kyllä se aika nopeasti tuo kesä tuli. Ei mennyt kuin päivä, kun koivu puhkesi ja rupes vihertämään. Kyllä se nopeasti se tapahtuu. Ja nyt on ihan täys. No ei ihan täys kesää, ei täällä vielä nyt niin rajusti tarkene, mutta mä oon mantereilla kyllä. Kuvaillaan jos mitä tässä tapahtuu. Toivotaan, että tapahtuu. On hieno, on hieno. Vitsi. Ai, oi joo. Joo. Tämmöstä. Ei kai siinä. Huomenna arvotaan JR-vaappuja sitten yksetti. Eiköhän tuota ensi viikolla niin varmaan iltavetoja sitten käydä ottamassa. Viikonloppu ollaankin Rukaalla ja iltavetoja. Eihän siinä. En tiedä melkein, lopettaisiko sen video, jos nyt tullaan mitään, niin kuvaillaan. Mutta kiitos, jos kahtelit video, ei mitään. Palataan taas seuraavan parissa ja toivotaan, että se olisi syrillään sitten parempi. Se voi olla, että se tälleen keväällä, se on vasta enemmänkin iltapäivän puolella enemmän syönnillään ja paremmin tuossa myöhemmin. Mutta ei voi ikinä ei tiedä. Vaikka minuutin päästä lähtis, mutta ei lähe, mutta niin. Ei mitään, palataan seuraavan parissa. Kiitos, jos pääsit videolla tähän asti. Kiitos, kun hait videonpa ihmeessä kanavatilaukseen ja peukku videolle. Ja ei muuta kuin näihin kuvia ja tunnelmiin. Toivottavasti ei, jos tulis kalaa, mutta ei mitään, se on moro.